Se on Vespa morjes. Kuvaan tälle aamusta, kun pyörin nyt pääs kukaan toi Anne Oikarisen ja tota Vapaveljestä toi tutkinta. Ja tää niinku herätti jotenkin silleen tosi isosti, että et mitäs nyt on meneillään. ja nyt pitäisi niinku herätä ja lähteä toimintaan. Se, että mihin me nyt otetaan yhteyttä, ketä on se taho, joka tutkii, kehe voi laittaa että hei, tämä ei ole oikein, tai no, saa aina tutkia, ei se väärin ole. Mutta se, että me ollaan nyt teidän puolella, me ollaan nyt vapojen ja oikarisen puolella tässä asiassa, että free the, free the guys, you know, koska ensinnäkin, tai kaikki julkisesti saatavilla olevaa tietoa, Jokainen voi tutkia, missä menee tunneleita tai muuta. Siinä ei ole mitään, niinku ne ei ole tehnyt mitään laitonta siinä. Eli ei ole, ei ole kaiveltu mitään, mitä ei ketä muukin voisi löytää. Jos se on ollut laitonta, että tuo menee tunneleita, niin miksei äh, sitten laissa erikseen sanota, että tunnele ei saa tutkittaa jotain. Miksi ei meille, miksei vaikka lehdessä lue, että älkää tutkiko tai jossain. Niin kuin, ei se mitään, niin kuin, se ei ole laitonta. Se on julkisesti saatavilla oleva tieto. Jokainen voi mennä katsomaan, että okei, tuolla on ilmahormi, siellä menee luultavasti tunneli, tai että tuolla on tapahtunut maanjäristys, tälleen. Ja se, että Iltalehti tekee tuommoisen vitun valheellisen artikkelin, mikä on täysin loka-artikkeli, mikä vaan herättää lisäporkkaa siihen, että kuin manipuleva paska lehdistö meillä on. Ja näinhän se on. Kyllä porkka tietää sen jo. Hei, jos tässä vaiheessa et tiedä, nyt tiedät. Jos et vielä usko, niin, niin Tää tulee herättämään, koska ensinnäkin iltalehti valehtelee siinä niin kuin ainakin kolme kertaa. Ensinnäkin kehtaa kutsuu näitä totuuden etsijöitä salaliittoteoriteetoksi, salaliittoteoriteet, vittu toi sanakin on niin tyhmä, mä halusin käyttää sitä, mutta tiedätte mitä mä tarkoitan. Ja mä oon vähän aamu, oli olin eilen juomassa ja tänään sitten heräsin tässä lauantai-aamulla, niin tiedätte mikä homman nimi. Niin tota, ja ehkä menee näihin tyhmiin suomalaisiin, mitkä on vielä niinku, on silleen niinku, ei heitäkään tyhmiksi voisi sanoa kyllä, koska on näitä suomalaisia, mitkä on niinku, on silleen, että ne ei ole vielä niinku, ne on vaan ignoraa, että ne on kiinni siinä hypnoosissa, mikä on, on niinku mediassa muuta. Onneksi niitä tosi vähän nykyään kyllä. Mutta tota, mä toivon, että tää nyt niinku löytää, löytää myös ne, tai osa niistä, että niin kuin kaksi heräisyyttä tai jotain. Et yleensä nämä videot menee niille, mitkä tietää jo, niin totta, mä toivon, että jaatte eteenpäin näitä, koska te, jotka katsotte, niin luultavasti tiedätte nämä hommat jo. Niin jakakaa nyt muutamalle, ketkä ei tiedä, koska se on aina kiva, jos videolla nyt aukeaa kahden ihmisen lukot, niin tota, se on aina kiva. Ja sitten ne, jotka tietää ja saa, saa, saa niinku sama info, niin se on, se on jo tavallaan niinku, saatu. Mutta sitten on tässä vähän uuttakin infoa kuitenkin. No kuitenkin jo. Niin tota... Se, että heitä väittää salaliittoteoriat, joka on paskasana, niin, niin. ja sitten samaan aikaan on no, tutkinta päällä, niin eikä se vähän kerro muuta sitten. Se, että et mä kerron Hallinalleista. ja sitten mä oon sanonut että tässä salaliittoteoriat, tai höröksestä tai jotain, ja tulisi tutkinta päällä, niin sitten se olisi vähän pitäisi huolestua, että mitä, miksi, miksi tulee tutkinta päällä. Ja nyt kerrotaan tunneleista, mitkä on olemassa, mikä on julkista tietoa, mikä pystyy selvittämään. Ja tälleen sitten armeija niin varpaillaan tai jotain. Ja nyt on tutkita päällä siitä, että heitä sanotaan maan reiksi. Miten voi olla maanpetture, pettureet tutkii julkisesti olevaa tietoa ja kertoo siitä? Tämä on ihan absurdia. Tässä on niinku hyökätty nytten pleiadialaisia vastaan. Ja tämä on aika monella yhtä äh, tyhmä termi kuin salaliittoteoretikko. Mun mielestä tässä pitäisi nyt käyttää sitä termiä enemmän. Mulla on itse asiassa muutama ihminen on ottanut yhteyttä ja kertonut, eikä yksi ihminen, vaan kaksi eri ihmistä eri yhteydessä on, on ilmoittanut minulle, että, muassa, tota, että mm. no, jos mennään entiseen elämiin, niin no, se menee aika pitkälle, mutta että tässä on niin lähetty mun varpaille myös että niin kuin entisiä eläimiä mennään, niin on, on näitä pelerilaisyhteyksiä yhteyksiä olla, olla oltu samoissa porkoissa Ja tota, se on myös meiltä salattua tietoa. Nyt mennään siihen myöhemmin. Mutta tota, että niin tämä on ihan julkista tietoa, mikä tuolla on. Että on olemassa tunneleita ja niitä pystyy selvittämään erikseen. Ja sitten on käynyt, kartat löytyy aloit mihin sä voit mennä ja kävellä ja katsotaan, okei, siellä on joku hormi, täällä on ehkä niin kuin maalainen systeemi. Tällä ei, ei tuossa niin ei ole mitään laitonta tehty. Ja jos tämä nyt on jotain, on jotain salassa pidotta, pidettävää tietoa jaettu, niin sehän tarkoittaa sitä, että sitten armeija on itse vuotanut jotain tai ei ole pystynyt pitämään jotain hommaa salassa. Koska ei nyt Norvikansalainen voi tietää, että jos sä menet jonnekin alueelle ja kuvat jotain, että okei, täällä on tämmöinen mesta. Esimerkiksi niin sitten joku armeija tulee sanoa, että hei, se oli salainen mesta. No ei se kauhean salainen mesta sitten ollut. Että niin kun, äh, tällaista, hommaa, ja sitten se, että kehtaa niin kun, Iltalehti väittää maanpettureiksi, mikä on ensinnäkin valhe. Uh, siinä on ihmiset, mitkä on pitänyt tämän maan puolia. Anne Oikarinen ja sitten Vapavelekset, niin on todella paljon pitänyt tämän niinku, uh, Suomen puolia todellakin. Todella paljon. Jos mennään, mennään kohti siihen niihin oikeisiin maanpettureihin, niin no mennään nyt eduskunta. Mitä tarkoittaa maanpetos? Vie, äh, niin kuin veljelee vieraan vallan kanssa esimerkiksi. No mitä tässä on vitun kauan tehty? Länsi on koko ajan enemmän ja enemmän tullut tänne. Suomen on monia eri lakeja, Suomen om, omin sisäisiä lakeja, mitä on solmittu aikana, kun on luotu rauha Venäjän kanssa niiden vanhojen juttujen äh, takia, mikä aikana oli. Et Venäjä ja Suomi kävi sotaa, me luotiin rauha, sitten me ollaan käyty kauppaa keskenään ja kaikkea, me ollaan, niin kuin, meillä on mennyt asiat hyvin. Ja meillä on tehty sopimuksia, ettei toistu sama homma. Niin tuolla on oikeasti maanpetturia Ensinnäkin se, että me ollaan siirretty ulkomailla isoja summia, niin kuin sanna Marin ja muut teki, näitä koronatukipaketin nimellä. Ja siellä niin kuin mitään koronaan liittyvää siirtoja siellä ei ollut. Ja siellä oli niin kuin miljardeja. Miljardeja siirrettiin, mikä se oli neljä miljardia, No se kreikka keissi oli aikoinaan joskus, ja porkka muistaa sen, niin jotkut on unohtanut se jo taas, kun hypnoosi toimii niin hyvin. Mutta ähm, tälleen, tälle, se on, niinku, se on oikeaa maanpetturuutta, että niinku, siirretään ensinnäkin rahaa muualle, se täyttää jo vähän, niinku sitä, vähän niinku sitä termistöä, maanpetturuuden termistöä. Mutta vielä enemmän tämä NATO-keissi, että velje, veljesten, niinku, ei veljesten kanssa, no, okay, no no joo, USA voi nähdä, jotkut näkee USA velenä, jotkut näkee Venäjä velenä, kumpi on lähempänä, en tiedä. Se voi niin päätellä jokainen itse, kumpi pitäisi olla se veli, naapurimaa. Ja mä muistan sitä aikaa silloin, kun mä olin vielä nuori ja no ei sitä ihan hirveän kauan aikaa ole. Ja mä, mä arvostin tosi paljon sitä, että Suomi on neutraali. Se ei lähtenyt hötkyyn mihinkään. Me on sanottu, että meillä on puolustusvoimat. Tiedätkö semmoinen kuin puolustusvoimat ja neutraalius? Ai ah, NATO on kuulemma semmonen, että se on puolustusliitto. Enpä ole koskaan kuullut NATOsta tuommoista termiä aikaisemmin. Ei ole, ei ole mediassa käytetty NATOsta koskaan tuommoista termiä, kun se tuli ihan tässä pari vuotta sitten. Nyt NATO onkin yhtäkkiä puolustusliitto. Se on aina puuttunut muiden asioihin ja demokratia nimissä hyökynnyt Libyaan, se on hyökännyt Syyriaan joka paikkaa. Jos me katsotaan 50 vuoden historiaa, niin niin USA ja kautta NATO on ollut maailman sotasin. Missä on eniten, eniten Ja kenellä on eniten peissejä NATOlla? nyt tulee Suomeenkin. ne käyttää tilannetta aina hyödyksi. On mikä tahansa. Sota on se mani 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 sotateollisuus. Eli ne maapetturit löytyy eduskunnasta. Ja ne on listattu jo aikoja sitten. Ja kappas vaan ei ketään laittanut niitä tutkintaa. Ihmiset on ollut aika niinku puhelijata tästä, kaikki tietää mikä homman nimi. Ja tota, nyt ne astuu meidän varpaille, niin sori vaan, mutta jos tämä muuttaa yhden nuolen tänne, niin sieltä lähtee sata nuolta siihen suuntaan. Et jos meidän revili tulee yksi nuoli, niin sieltä lähtee sata nuolta tonne. Ja sitten sata nuolta muuttuu tuhanneksi nuoleksi, kun porukka herää vai enemmän. Et tässä kaivetaan vaan oma hautaa. meillä me ollaan aika rentoja tyyppejä. Me, me puhutaan asioista, me ei tehdä mitään, me kerrotaan asioita eteenpäin, me jaataan, jaataan tietoa. Mutta sitten kun te asutte meidän revirin ja sanoitte, että hei, pistetään tutkinnat päällä ja nyt lähdetään tekemään fyysisesti jotain, niin arva kuinka tyyppi täällä on tekee niin kuin fyysisesti jotain. Aika monta. Aika monta. Metsikin tekee krapulaamalla tämän videon, niin mieti, mihin mä pystyn sitten, kun tämä krapula loppuu tästä. Mulla ei itse asiassa ole edes krapulaa. Voisin lähteä jo mihin me otetaan nyt yhteyttä, kenen me laitetaan viestiä nyt. Nyt jokainen ihminen ottaa selvä tästä. Ja sit kun mä oon saanut selvää, mä laitan tonne kommentteihin. Sieltä löytyy juttu. Kommenteissa kautta videon alta löytyy juttu, että mihin me laitetaan yhteyttä. Jokainen kertoo oman mielipite, mikä tämä homma nimi on. Että mitä tässä pitäisi tehdä. Eli jonnekin syyttää virastoon, mihin tässä nyt pitää laittaa viestiä niin siellä on se e mailita tai joku, joka laittaa viesti, mitä mieltä on tässä hommasta. Että niin vapavelekset on niin tutkinnassa ja Anne Oikarinen, että miten tässä pitäisi edetä teidän mielestä. Mun pointti on se, että niin kuin, nyt lähdetään tutki oikeita niin kuin, maanpetoksia. Se on mun pointti. Että tämä niin siirtää sivu ja nyt lähdetään tutki oikeita ma maanpetoksia. Se on, se, on niin se, mitä mä ajattelen tässä jopa krapulassa vaikka taas, miksi mä sanon krapula, siis aamu heränenä kännissä kuitenkin, niin, niin mä ajattelin, että mä laitan semmoisen viestin, että tota, no mä oon aina hyvä, hyvä kirjoittaa noita ja miettiä sillä diipisti. Mutta tarkoitus on se, että mä niin kuin toivon sitä teiltä, että, että te, te kaiva oma hautoon myös, että te olisitte niin kuin semmoista lähettäisitte joku... Mm, Älkää lähettäkö mitä alava, alava paskaa sille, että te haukutte jotain, että no, okei, nyt mä tuun hakkaa teitä. Tiedätkö tämä porkkavälisyys, niin kuin, että ne lähtee tekemään sitä, mitä vastaan taistelee, mikä on tosi ihmeellistä. Että jos joku tekee pahaa, niin, sitten, niin kuin, vaikka on väkivaltainen, niin sitten mä et saa, että mä hakkaan sut takana. Okei, jossain, väli, jossain, vaiheessa pitää ehkä, niin kuin, joskus pitää toimia silleen, että pitää ottaa tilanne haltuun. Mutta yleensäkin, yleensä mun mielestä se homma menee silleen, että älä tee sitä, mitä vastassa taistelet. Että et se voi hakata ihmistä, niin kuin, ketä tekee väkivaltaa, vaan enemmän käyttää sitä empatiaa ja niin käydä se läpi tilanne. Se ei aina toimi, mutta siihen pitää aluksi pyrkiä ainakin. Niin tässä vaiheessa mun mielestä on käydä sen tilanne läpi kertoa se fiilis, Että ensinnäkin yksi, tämä on väärin, kaksi, free the boys, free the girl, ja sitten äh, kolme, mitä tästä edistetään. vedetään se kunnan tutkita nyt sinne, mitkä tarvitsee sen. Suomi on muun mm. muassa tehnyt mitä näitä sopimuksia, mä en muista edes näitä nimiä, oliko se tämä sopimus, näitä on niin paljon kaikkia, Mutta käsittääkseni kolme eri sopimusta rikkoa esimerkiksi tämä Naton liittyminen. Ja me ollaan Venäjän kanssa muun muassa tehty sopimus siitä. Niin, niin tota, jos meillä on sopimus siitä, ja molemmat Venäjä on niin kuin, noudattanut sitä sopimusta, ja meillä on ollut semmoinen, että, että, että pidetään, niin kuin, meillä oltu neutraaleita ja pidetään rauhaa yllä, niin ei se auta, että me lähdetään pelkään ja lähdetään niin auttaa toista niinku osapuolta. Ja okei, Ukraina on, on, autettu ja ei Venäjä ole sanonut mitään. Sillä ei vähän niin Venäjä on vähän niin sellainen, Semmoinen, mikä on, niin no tästä voi olla monta eri mieltä. Mutta mediassa on, medias on niinku ihan eri, eri mieli, mieli, siitä kuin mitä Putin itse on sanonut, että, että jos niitä puheita itse katsoo, eikä niitä pelkkiä analyysejä, niin se Putinin puheita, nyt sä oot Venäjä, Venäjä agentti tai jotain. Niin, en tiedä sitten, mutta, mutta tota, mieluummin mä katson niitä kuin jonkun NATO-tyypin analyyseja niistä. Tai jotain, että Putin on nyt seitsemäs syöpä menossa ja tankit suli jo viisi vuotta sitten. Mutta jännästi homma rullaa, en tiedä. Joo, mutta tää on se. Mä en oo tässä kenenkään puolella. Mä oon rauhan puolella. Mä oon Ukraina puolella. Venäjän puolella sekä Suomen puolella. Kato, semmoinen kuin rauha, se on sillä, että ei valita puoli, vaan ajetaan rauhan asiaa. Ja tämä juttu selvästi nyt eri, eri suuntiin, mutta tää on se homma. Rauha, rauhan toimii se, että niin kuin, toimitaan tiedäks, niin kuin rauhassa, ei lähetä tukea sitä sotaa, vaan pyritään diplomatia lopettaa se. Eikä sillä, että okei, okay, kato, tuolla palaa kaksi Typpi lisää niin kuin sinne kerosiiniä, tiedäks jonnekin, ja mestat palaa. Niin... Okei, okay, no autas, auttakaa jotkut. Totta, antakaa sinne kerosiini, niin me annetaan tonne kerosiini. Ei tässä pitäisi kupaakaan tukea. Tässä voidaan rauhat, hei. Neuvottelupöytään keskustellaan. Ja niin edespäin. Eli kyllä tässä on niinku, Suomi nyt on aika paljon. Ja aika jännä, että Suomi on vähän, vähemmän korruptoitunut kuin joku Unkari esimerkiksi. Mä en puhu edes Ukrainassa, nyt vaan unkarista. Et sielläkin käytiin äänestys siitä, että pitäisikö Suomi hyväksyä. on okay, äänestys meni ja okay, hyväksytään. Ei täällä ole mitään kansanäänestystä ollut. Koko ajan niin kuin media valehtelee, että tää oli kansaajaa sinne. Joku tuhannen ihmisen kalluppi oli jossain, joku Seidi-kalluppi. Tuhannen ihmisen kalluppi. Kun tuolla on jossain Twitterissä ja Facebookissa joka puolella on ollut... Instagramissakin varmaan enemmän kuin tuhannen ihmisen kalluppe, missä on porukka ollut ihan eri mieltä taas NATO-liittymisestä. Mikä käy se Twitterissä? Oliko siellä 10 000 ihmistä jotain, 20 000 vai 30 000, missä kysyttiin, että halutaanko NATO, niin kyllä suuri osa oli, että ei. en uskoisi tommoisia johonkin shady mediaan niin kuin, tuhannen ihmisen kalluppiin johonkin ihme kyselle, mikä on tuotettu jossain vitu pöytälaatikko-systeemissä kun niitä on tuotettu aika paljon, tiiäksä. nyt on kerrankin saatu oikein tulos, niin sitten lähdettiin vetää eteenpäin. Eiköhän tässä ole aika monta vuotta koitettu vetää NATOa muutenkin. Kyllä te tiedätte, mikä homma, on, niin homma nimi oli. Peloteltiin Venäjän rajaylityksen, mitä kaikkia keksittiin. Saatto mennäkin joku pari metriä tai ehkä jopa sata metriä jo yli lentokoneen ja tälleen. Koko ajan koitettiin myydä niitä NATO-lennokkeja meillä. Ei vieläkään ostaa, että se verran järki homma. Mutta nyt ollaan NATOssa. Taas tuli yksi base maapallo Tilannet on käytetty hyväksi, koska nyt Venäjä ja Ukraina, se on jotenkin yhtäkkiä Suomelle uhka. Se, että Venäjä ja Ukraina, se on Suomelle uhka. No mitäs toi NATO, kun se on ollut Syyriassa, se on Se on ollut Libyassa, se on, on Suomelle uhka. Se on Irakissa, se Se on se Ei ollut nyt kehyksiä, ei ole puhuttu mitään. Media ei ole että pitäisi olla huolissaan. Niin jo aina niin joo, se on se juttu. Joo. Ei tarvitse ajatella itse. Niin. Tiedätkö, tästäkin on ihmiset aika paljon Facebookissa silloin aikana puhunut Iranin tilanteesta, Irakin tilanteesta, Syyriasta, Libyasta ja kaikkea. Hmm. Ihmiset on puhunut kyllä, mutta niin jo, meidän media ei ole. Niin, okay, joo, just. Eihän Suomessa ole propaganda. Ei yhtään, ei yhtään ole. Ei. Niin, mennään tähän propagandaan. Eli eka valhe oli tämä, että no, tämä on ehkä sen tutkinnan, ole, että olisi rikottu jotain lakia, mitä ei ole, koska julkisesti oleva tieto, mikä jokainen voi selvittää, missä laissa ei lukea että, että ei saisi tutkia. Okei, eli tässä ei ole rikottu mitään lakia. Se oli e eka valhe, mitä Ilta lähti sanoa osittain ehkä tämän tutkinnan syytä tämä juttu, että niin kuin ensinnäkin tämä, mutta mitäs muuta valheet siinä nyt sitten oli? Niin tämmöinen, että jos tekee verianalyyseja, eli jos sä lähdet tutkimaan verta, otat tipan, pistät se mikroskopialle ja tota, sulla on laitteisto katsoa sitä, että missä kondiksessa ne verisolut on, onko ne pakkautunut kasaan, onko ne erikseen, onko ne pieni, onko ne isoja, erilaisia tauteja voidaan selvittää, mitä niin kuin voidaan katsoa ja mitä ihan lääkäriskin tehdään. Niin kuin Iltalehti käyttää vanhaa propagandan Mä sanon tätä pseudolehdeksi itse asiassa Iltalehteen. Se on pseudolehti, se ei ole mikään journalistinen julkaisu. Se, se niin sanoo, että me arvostamme ar näitä journalistisia arvoja toimiminnitten mukaan, mutta en ei ne koskaan tee silleen. mä sanoin, että ne tekisi silleen, mutta ne ei tee. Eli siinä väitetään silleen, että kehrataan sanoa silleen, kehrataan sanoa. Suora valhe, ja tämä tää niinku back up, tää backfire on niin paljon näille, jos tässä vaiheessa porukka ei ole herännyt, että iltalehti on paskaa, niin kuin on Yle ja Hesarit ja muut. Okei, okay, yle, yle, on niinku fake news. Käytän Trumpin termejä tässä, koska Trump on saanut samoista jutusta osaksi ja porukka tietää jo, second. se onkin on, niinku. No, ihan sama, mutta kuitenkin, te tiedätte. Tässä vaiheessa, jos nyt, nyt rupeaa niinku tuntuu päässä pahalta, niin Hierokaava ottaa tai jotain vaikka tässä Okei, okay, hierokaava ottaa samalla. Yli on fake news. Jos tuntuu pahalta, niin hierokaava ottaa. Se on fake news. Tämä on mun, mun henkilökohtainen mielipide. Yli on fake, fake news. Hesario todella, todella fake news. Iltalehti on paskalehti. Eli paska fake news lehti. Se on, niin kuin, se on paskapaperi. Se lehden niin toiminta on lähinnä se, että jos tulee sähköt katkee, niin sä voit sen sanomalehden, jos jollain edes niitä, en, enää on niitä fyysisiä kappaleja. mä en ole niin nähnyt vuosiin, no ainoastaan jossain baarissa kerran. Ja sielläkin oli kerran se lehti. Kerran. Ei ole sen jälkeen muuten ollut. Me naurattiin se lehden. Ei, ole, ei ole sen jälkeen ollut edes. Niin sen toiminta on se, että se, lehti on, se fyysinen lehti on todella hyvä. Se on itse todella hyvä. Siihen, että jos sähköt menee, niin sä voit sytyttää se heitä takkaa toimii hy hyvin muuta siihen. Niin mitäs tää lähti ke kehtä sanoa näistä verianalyyseista, mitä niinku, jos sulla on ongelmia kehossa ja sä menet lääkäriin, niin, niin, tota, otetaan yleensä veritesti. Siitä voidaan nähdä paljon eri asioita. Niin tässä kehdattiin väittää sitä, että niinku, mä en tiedä mistä vitus nää niinku, repii tätä paskaa. Tässä kerrottiin väittää, että he testaa syntiä verestä, Ja mä tiedän, tunnen vapavelekset ja tiedän muitakin, jotka on tehnyt. En tää on eka, kun mistä mä kuulen tän, niin Iltalehti sanoo, niin miksi mä luisin jonkin... Miks mä, miksi mä, luottaisin Iltalehteen, koska mä tunnen kuitenkin nämä tyypit silleen, mä oon seurannut niitä juttuja. Ja mä oon kuullut näistä ja mä oon kuullut markkinointipuheita myös siitä, että okei, kun ihmiset haluaa ottaa tietää, että onko se jotain seurauksia ja muuta. Mitä lääkärissä myös tehdään? Ilta lähti, arvo mitä Iltalehti sanoi tästä. Ei sitä, että siitä katsotaan sairauksia, mitä niistä katsotaan, vaan että siitä mitataan syntiä. Että he mittaa syntiä verestä. Mä olisin, että mittaako ne syntiä verestä? Niin kuin, miksi ei ne ole mulle sanonut kertaakaan, että mäkin haluaisin mitata mun synni verestä heti, että synti näkee veressä. Että kyllä nyt on niin oikeasti, nyt, nyt on ylittynyt rajat, nyt on Mä en tiedä, onko tämä, on niin, niin teatteri nyt jo. Että selvästi niin kuin kaivaa omaa hautaa. Mä en tiedä, ketä on niin kuin käskenyt kirjoittaa tämä artikkeli. Onko tullut niin kuin, ketä, niin kuin, jos mennään tällä salaitotermeihin, niin onko nyt NATO, ta, NATO on käskenyt kirjoittaa artikkelin tästä? Tai onko nyt sija uh, ei käskenyt kirjoittaa tai joku? Tämä oli, niinku, toinen valhe, todella räikeä valhe. Et verestä, verestä voisi mitata syntiä, ja kolmas valhe se, että he mittaisivat vielä verestä syntiä. Eli iltalehti on niinku, kyllä nyt semmoinen hörhöpaska, en tiedä. Ja tämä on just se propaganda, miten toimitaan, että se on niinku semmoinen puoli juttu, tiedätkö? Ne koittaa käyttää sitä, että okei, niin. sit kun porukka lähtee juttelemaan tästä näin, tiedätkö? niin niille jollain, jollain tyhmille ei mettää kaalin tai juttu, tiiäksä, että ne että, että hei mittaa verestä syntiä. Sitten, toinen, toinen kohdat, anteeksi, että, että, ne korjaa muuta, tai toinen henkilö korjaa, että, anteeksi, että he mittaa verestä, veriarvoja. Niin tyhmälle ei kato onnistu se, että, että se, menee, se on että kuitenkin jotain mitataan, niin menee puoliksi kato ohi, niin sitten ei vaan niin kuin, niin mutta kun ne mittaa, niin sitten se on niin kuin, Tää niin, niin seuralehdet tai iltalehti. Niin seuralehde, iltasanomat sama. Ja kyllä huomaa, ketkä tässä samassa hommassa on mukana. Nämä tutkijat on ihan pseudoporukkaa tässä selvästi. Ihan pseudoporukkaa, iltalehti, iltasanomat, mitkä ajaa tätä samaa agendaa journalismia. Että tämä on koko ajan En oo iltalehteä tosiaan nähnyt, kun kerran tässä vuoden aikana kerran, enkä ihmettele. Että eihän porukka lue semmoista enää. Et varmaan ne niin kuin lähinnä, mä en tiedä ilmoittaako ne enää niin kuin niiden kantaa siellä sivustoilla. Luultavasti ei, jos ilmoittaa, niin ne valehtelee se. Koska se on niin kuin varmaan niin 10-5 prosenttia se, mitä se on joskus ollut. Ja tota, pidetään iluusia välhinä yllä ja joku netti juttu, mitä sitä, käy, ketään seuraa nykyään. Mä koitan pitää nyt alle puoletunnin videon, mutta tää on nyt tämmönen hyvä rake tässä samalla. Eli se oli, nyt siinä oli toinen ja kolmas virhe jo, Eli vaikkapa taas vähän näitä, näitä niin kuin virheitä katta valheita, mitä niissä uutisissa oli. Oli se, että olisi jotain rikottu laki, sitä ei ole, se oli ihan lukistieto, eli se on eka valhe. Toinen se on, että olisi niin kuin jotain syntiä mitattu verestä, se on, se on toinen valhe. Ja että se olisi jotain se on kolmas valhe koska veremittaminen ei ole, se on, niin kuin, jo, tiiäksä, on olemassa on niin kuin mikroskooppi. Jo, luokinen päättelykyky, se on ihan tiedettä. Sä voit katsoa, että kaksi eri näytettä on erilaiset, niin sä voit päätellä sitä, että okei, okay, tuo on tummempaa verta, tuo on uh, punaisempaa verta vaikka, niin sä voit miettiä, että mistä se johtuu, oletko ruokavalio vaikka, okei, okay, niin. Eli tiedettä, eli mikä on, mitä on tiedä muuten, okei, okay, iltalehti ei taida tietää, mitä on tiedä, koska ne on niinku, mä en tiedä, Onko ne tarkoitus siellä vitun tyhmiä vai onko ne niinku maksettu? niinku, niinku, ollaanko me niinku oikeasti jossain satana Venäjällä? Ne, anteeksi, Neuvostoliitossa. Oliko me jossain Neuvostoliitossa vai oliko me niinku... Tää oli ne, jotka uskoo vielä, että Venäjä on sieltä. Tää oli, tää teille. Vai ollaanko me jossain bananivaltiosta. Tää oli Tai ollaanko me Natossa? Tää Koska kaikista löytyy niin, Joka... Suomessa me ollaan. Mutta rima on niinku alitettu Rima on alitettu nytten. Ja kiitos. Tämä oli myös todella positiivinen homma. Todella positiivinen homma, koska nyt me ruvetaan töihin. Ei tässä ole se ihmeenpää nyt. Me ruvetaan töihin. Me otetaan viesti, videoallon linkki, jos mä oon selvittänyt sen. Tai sähköposti, mihin voitte laittaa viesti, mitä tässä asiassa edistytään. Eli nyt on löytynyt ainakin kolme mahdetta. Ja näin ei ole sillä, että mä vaan keksin että no, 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 tästä voisi nyt vähän kääntää sen se, se puoli juttu. jutun. Se vaan nyt selkeä juttu. Ja neljäs on se, että heitä on salaliittoteoreetit koiksi. Siinä iltalehen ilta sanomien juttu niitä oli kaksi niinku kuin, juttu, paskaa juttua. Ei kannataisi lukea niitä, mä oon ainakaan niin kuin, lukenut sen enempää. Koska tuolla Facebookissa selvii se, mitä siinä on jo kerrottu ja on, on joku kuva siitä. Taisin, taisin ehkä jopa lukea se jutun. Mä oon tänä vuonna varmaan kolme, kolme kertaa ollut iltalehden sivulla ja aina pituttaa. Niin tota, koitan välttää sitä, mutta joudun käymään siellä, joudun antaa se klikkauksen. Kyllä vähän vituttaa nyt. mun pitäisi maksaa sitä, että mä kävisin. En mä silti edes siellä, koska mä en halua niin mitään antaa siitä. Mutta näin. Varmaan iltalehteen todella paljon, niin kuin sinne iltalehden Teillä on varmaan hyvä duuni siellä. Porukka menee kattoa silloin, kun niitä vituttaa sinne lähinnä. Niin ei tuolla niin myydä mitään. Jos tässä, jos tässä, tässä hetkessä katsoo joku ilta mainostaja, niin älkää, älkää siellä. Te varmaan tiedättekin se, että ei ole kauheasti myyntiä tullut. Aika selkeä homma jo, koska ne valehtelee luvut ja niin edespäin. Niin mäkin, mäkin valehtisin varmaan, jos olisi hirveästi seuraajista jos mennyt alaspäin. Niin tai sitten ei varmaan edes löydy mistään niitä lukuja, mutta kuitenkin. Niin tota tälleen. Ja muistan, kun astutte meidänkin varpalle siitä, kun tehtiin videoita ja kerrottiin siitä, että ei kannata ottaa rokotteita ja ketä, ketä mahtuu olla siinä vaiheessa oikeassa, kun nyt lähtee selvittää sitä ylikuoleisuutta, mistä puhuttiin, että, että saattaa tulla vähän kuolemaa ja muuta, niin nyt kun se on täällä on selvitetty, että korona ei ole se syy siinä, niin mistäkään johtuu, en tiedä sitäkään. Lehdet ei ole hirveästi kietunut, enkä yhtään ihmettele, koska ne ei osaa tehdä duunia. Ne on, ihan, ne on tässä samassa jutussa. Ne pitäisi olla tässä tutkinnassa nyt. nyt ja nyt lähdetään, lähdetään siihen suuntaan, nyt lähdetään tutkimaan. Nyt lähetään tutkimaan niitä. Koska tämä, ne on avannut tämän pandoralippua, että tämä on mahdollista, niin mitäköhän tästä seuraavaksi tapahtuu. Että voidaan voida lähteä tutkimaan petturutta, niin mihinkä se nuoli seuraavaksi osuu. Oho, se meni, ohi se nuoli. Oho, meillä on vielä se 999 nuolta sitten lisää. Ampukaa tänne yksi, täältä tulee tuhat. Ja tuolta ylhäältä tulee vielä enemmän. Älkää lähtekö vittuille playerilaisille. Ja mä sanon tämä nyt ihan tarkoituksella tässä. Koska on olemassa entisiä elämiä, intialaiset tietävät tätä vähän paremmin kuin Suomessa. On vähän tämmöistä ja ateistimia ante ja muuta. Tai että kuolee, ei ole mitään. Jos kuolee, ei ole mitään, niin missä olit, missä olit, sitä ennen? Tyhjästä voi syntyä. Jos sä oot syntynyt tyhjästä, yhtäkkiä oot vaan elosta. Sitten sä kuolet, ei ole mitään, niin uutta on eli, eli, se on jo olemassa, että se voisi siellä että ei olisi mitään. Tai ehkä nyt en, ehkä ensi juttu on se, että ei ole mitään. Se oli, vaan, se vain ilusia, että sä synnyt Sun tietysti vaan alkoi jostain. Joo, joo, mutta ei mennä tähän nyt sitten. taas toinen aihe. Mutta tota, niin. Tämä menikin ihan hyvin tämä video, vaikka mä oon vähän krapulas. Mä vähän jäänytin sitä, että saan annettu itsestäni kaiken ja sama artikuloitu hyvin, mutta itse asiassa Ihan hyvät energiat kyllä on. Niin, eihän, niin, a niin, se neljäs valhe, salaliittoteoreetikko. Et jos mä puhun jostain hallinnallista tai jostain, niin kuin, mitä ei ole olemassa ja kerran, että nämä nyt on todellisia, niin tuskin mikään niin kuin, armeijan niin kuin, tämmönen iso tutkinto tulee päälle. Eli kyseessä on faktatieto. Tässä on astuttu armeijan varpaille ei sille, että olisi mitään laitonta tehty, vaan se, että armeija ei ole, osannut pitää näitä tietoja salassa, mitkä on julkista tietoa muutenkin, niin mä en oikein ymmärrä, mitä vittua. Ei missään laissa sanota, että ei tunneleita saa tutkittaa tämmöistä näin. Okei, että jotain armeijan salassa pidettävää tietoa ei saa jakaa, mutta jos se on salassa pidettävää tietoa, missä voi tietää salassa pidettävää tietoa, jos se on salasta. Jos se, jos se homma, niin kuin, jos se, jos se on salassa pidettävää tietoa, jos on salasta tietoa, niin miten sä voit kertoa sitä, jos on salasta tietoa? Et sä voi kertoa. Jos sä voit kertoa sitä, niin se ei ole salasta tietoa. Jos on salassa pidettävä tieto ja sua ei ole, että et tästä ei saa kertoa, niin et sä voit tietää. Nämä tunnelit on ihan niin kuin, nämä on lähtenyt sieltä Amerikoista, nämä tunneliverkostojutut. Se on ihan julkista tietoa siellä ja täällä. Ja sä voit lähteä selvittämään, se on ihan julkista tietoa. Sä voit katsoa, missä on maanjärjestö, yksi on tai kaikki ei ole mitään, laki ei ole rikottu. Ja tämä ei ole maanpetturutta tämä, vaan se maanpetturuus on tapahtunut siellä, että meidän lait on kieltänyt sen, että vieran vallan kanssa ei saa veljellä. koska Suomi on aina ollut neutraali ja Suomen pitää olla neutraali. Silloin ei mennä Venäjä suuntaan, eikä mennä NATO suuntaan. Ja voi olla vähän niin kuin molempi suunta, Voi totta kai puhua Venäjästä, voi puhua Natosta, mutta se, että liitytään niin kuin johonkin. Meillä on ei nyt mihinkään Naton, ei kun Venäjän koalitioon niin tai johonkin, että tehdään Venäjän kanssa juttuja ja ollaan Länttä vastaan. Ei. Me ollaan liittynyt Lännen juttuja ja ollaan Venäjä vastaan. Ei pitäisi. ei pitäis olla neutraali, niin kuin me ollaan aina oltu. Puolustusvoimat on menossa, neutraalisuus on menossa, ihan eri suunti. Onko tämä enää Suomen valtio edes? Tästä voi olla monta mieltä. Suomen valtio varmaan on, mutta onko tämä Suomen maa enää? Mikä on tämä maa, mikä meidän esi esiisiin esi -isiin, esi isät on täällä asunut? Mikä tämä maa on? Tämä fyysinen maatila, missä me ollaan. Tämä maa. Ja me fyysiset ihmiset, me henget, sielut, mitkä ollaan täällä. Mitä me ollaan? Ollaanko me enää suomalaisia? Ajaks enää niitä asioita, mitä me ollaan? Mitä me ollaan sydämestä? Ajako? Mun mielestä ei. Me ollaan jotain NATO-länsimaa osittain Suomen porukkaa. Tänne tulee joku Naton base ja mitä sitten seuraavaksi tapahtuu. Ei tarvitse lavasta enää Venäjä syylliseksi ja sitten lähdetään sinne. Sitten voi olla monta mieltä, minkä takia Ukrainan sota alkoi, mutta kaikki tietää jo, että se alkoi 2014. Venäjän hyökkäyssota. Niin, se tääkin on uusi termi, mitä ruvettiin käyttää nyt tässä pari vuotta sitten ei aikaisemmin, koskaan puhuttiin hyökkäyssodasta. Miten Irakin sota? Miten Iranin sota? Miten Syyrian sota? Ai ne oli vaan soti, ne ei ollut hyökkäyssotia, ne oli vaan soti. Ne oli, tuotiin demokratia kun se oli niin pahat nämä um, diktaattorit. Saddamkin oli niin paha diktaattori. Se oli todella, todella, todella paha diktaattori, että niin kansa sai öljytuloista rahaa itselleen. Valtio maksoi osan autosta, kun hankki. Siellä oli lapsi ja tämmöiset. Se oli niin paha diktaattori, se oli. Aika mielenkiintoista, joo. Sitten se kuulemma... Sitten kun sinne ilmestyy amerikkalaisia tämmöisiä niin seidei porukoita, niin yhtäkkiä alko, alkoi niin sanottu kansamurha siellä. Ja sitten totta kai sitten tehtiin hienot videot ja muuta, että siellä on niin kuin parikymmentä tai ehkä 50 ihmistä ja on niinku kuin uh, Sanamissa Beach tai jotain Kyllä siellä niin edespäin ja siellä ja tällä. ja sitten kuvattiin videoja. sitten oli sellainen toinen video, mikä oli kuvattu katolta, missä näkee kun niitä kuvataan, kun ne kuvaa. Ja se oli niin näytelmä jos on rahaa, niin ei ole vaikea kerätä 50 ihmistä, mitkä osaa vähän sitä kieltä about, niin mennä sinne heilumaan, Tai vaikka niille ihan niin kansallisikin, että kyllä aina löytyy jotain, ketä ottaa rahaa vastaan. Mutta se oli kansanpresidentti. Ja nyt tässä on niin lähetty, nyt on lähetty niin Suomeen vetää alaspäin. Tavan teatteri, tavan peli. Ne vetää vaan sen takia alaspäin, että heräisitte, me täyttäisiin ylöspäin. Mutta nyt on se pointti, että tässä on ihan tarpeeksi nämä meidän, me tiedetään meidän viholliset jo, media ja politikot. Ja ne on vaan niinku tämmöisiä pupettaja, koska sitä ylempän on ne, ne pankkiirit, mitkä hallitsee maailmaa. Eihän nyt pankkiirit voi mitään tehdä. Nehän vaan niinku painaa meille rahaa ja sitten ne vaatii sit korkoa Niin, ketkä on maailman rikkaampia pankkirit, ne omistaa, jos joku juttu, että ne omistaisi 46 prosenttia maan pinta-alasta. Niin kuin, maa pinta niin kuin myydystä, myydystä maasta, niin pankkirit omistaa 46 prosenttia tai jotain. Kuulostaa ihan hullut, mutta niillä on niin paljon rahaa, että ne voisivat ostaa käytännössä kaiken. Ja sen takia jokainen, jos joko on vielä eri mieltä tässä asiassa, että pankkirit niin kuin, pystyis tekemään mitä tai muuta, niin miksi jokainen valtio on niin veloissa, ketä luo sen raha. Tämä on ihan selkeä homma. Yksityiset pankkirit, eikä ne maksa veroa siitä. Jos jokainen valtio luo itse rahaa, se voisi luoda verottomasti sen. Valtio voisi luoda sen rahan ja sillä rahalla nämä kaikki tiet ja ä, työttömyyskorvaukset ja sosiaaliturvat ja ä, eläkkeet ja muut, niin valtio voisi maksaa sillä rahalla, minkä se itse luo. Niin meillä olisi myös perustulo sillä rahalla. Ja sitten se voisi antaa lainaa niille firmoille, mitkä tota, tarvitsee vaikka, että mä perustan firmaa, että okei, okay, mä rupean tuottaa ruokaa ja mä haluaisin kasvattaa, äh, haluaisin pinta-alaa siihen, mä tarvitsen pellot ja muuta ja työntekijät sinne. Pitää olla niin rahaa, kun me vielä on tässä paskassa systeemissä, missä käytetään rahaa. Niin, tota, mitä me sitten tehdään? No, mun pitää ottaa nyt sitten siellä la lainaa tällä. Jos meillä olisi oma valuutta, oma juttu, oma pankkisysteemi, niin pankki olisi, että okei, okay, tossa on sulle lainaa, mitä sä tarvitset? No mä tarvitsen nyt 190 tonnia tähän. Okei, okay, katsotaan, okei, okay, tää, tää pinta-ala, täällä pärjää niinku viisi vuotta palkkoinen tai jotain, tai kolme vuotta, mikä onkaan aika. Tai jos 190 tonnia siihen, siellä on laskettu kaikki siemenet ja muut, mitkä ei maksa, ei maksa lähes mitään. Niin tota, okei, okay, tälleen. Ja tulee tuottaa ehkä näin paljon sitten, okei. Okay. Jos meillä on oma valutta oma rahaa, niin se olisi okei, okay, siinä on laina teille. 50 vuotta aikaa maksaa. Maksatte kun jaksatte. Koska raha on se, mitä me tässä tarvitaan. Ei se, että joku pankkiri hyötyisi. Ja no kyllä porkka tietää jo se varmaan, että niin kuin, jos kaikki maat on velkoja, vel, veloissa. Ja sitten on yksityisiä pankkereja, jotka ei kerro niiden tuloista, mitkä ei ole siellä maailman rikkaimmat henkilöt listaa, missä on pesokset ja muut. Niin tota, kuinkahan paljon niillä on Ja miksi ne ei ole missään listalla? No, sen takia, että ne ei halua tulla lyynkatuksi. Ne on siellä aina, tekee joku, iso tekee joku sopimuksen. Siellä on aina joku ylempi, joka sitten on tällä, että hei, täällä on muuten sulle tulossa pari kartanoa ja tota, mitä sä haluut sanoa summa. Mutta tää on sit näitä. Tää on sit näitä, jos haluat go, go, deep into the rabbit hole, mikä älkää menkö niihin kanan, kaninkoloihin, niin kuin uh, on sanottu näissä jossain isossa medioissa. Älkää menkö niihin kaninkoloihin. Niin. Älkää menkö niihin kaninkoloihin. Sori, mä nyt perin teille, että ne jo. Niin tota, kannattaisiko mennä syvemmälle ja tutkii vai menisikö ylös ja tsänkyy ja takaisin uneen. Koska kun tänne tulee, you never go back. Kun sä tiedät, että media kusettaa, niin sä et, sitä luottamusta ei saa koskaan takaisin. Kun sä tiedät, että poliitikot kusettaa, sitä luottamusta ei saa koskaan takaisin. Sä oot vaan entistä kriittisempi ja sit sä huomaat, että tulkit taas että aha, taas kusetettiin. Taas poliitikot kusettiin ja media oli taas niiden puolella. Taas ne kusetti, media oli taas niiden puolella. Sä näet, että se on sama järjestelmä. Mitenköhän sitä pystyy rahoittamaan sitä hommaa? Kenellä olisi niin paljon rahaa, voisi korruptoida tämän kaikki. En tiedä. En yhtä osaa sanoa kyllä tässä. En, okay. Ketäkö olisi? En tiedä yhtä. Okei, okay, tämä meni pitkälle. Ja hienoa, että tämmöisiä asioita nyt tapahtuu ja mä uskon, että sillä on tarkoituksensa. Mutta tässä on nyt myös sellainen tarkoitus, että me peleijärilaiset pidetään puoliamme. Ja mä tiedän, että täällä on niinku suojelus, koska tämä ei nyt ei liity pelkästään meihin, koska meillä on tuolla jo niin edespäin jutut. Te tiedätte, aika hörheleveli tämä juttu, kyllä, kyllä, mä tiedän. Mutta niihin entiset elämät on olemassa kuitenkin. Ja, ja, tota, se rabbit hole menee niin diipet helvetti. Ja taivas on 16 meitä koitetaan pitää siinä, että olisi kaksi vaihtoehtoa. Olisi kaksi ovea. Musta ja valkoinen sakkiruutu. Oi, nyt mä pelkä... Tos, toi on helvetti ehkä toi musta ruutu. Ei vittu, tonnekin, tos tossakin on ehkä helvetti. Toi on ehkä tarv... Mitä jos se on mua kusetti, tuossa on inverted, se sakkiruutu? En mä uskalla liikkua mihinkään. Musta ja valkoista. Musta. Mut nähdäänkö me musta valkoisesti maailma? Ei, me nähdään värenä. On eri planeettoja, missä elämä. Ja tää on just se, mitä me, me ollaan tämmöisessä niinku... Meitä koko ajan pitää pitää unessa, koska silloin meitä on helppo hallita. Ja näillä pelotteilla muilla. Ja nyt ne luulee, että tässä vaiheessa tää taktiikka toimisi. Ja otetaan tota, esimerkki. Että meistä totuuden puhuista tota, joku esimerkki sinne. Laitetaan tutkin päällä ja pistetään iltalehteen. Että iltalehe ilta, Et ilta iltasano, se homma niin toimisi jotenkin. Että me ei tule pelot, niinku pelottaa tää asia tai jotain. Ne ei tajus, että ne kaivaa oma hautaa. Jos te jäätte nyt tästä paljasta kiinni, niin kuin te jäätte. Okei, siellä on niitä unesolvia, mitkä ei herää, mutta niistä unesolvista 12 prosenttia taas herää. Mitä enemmän te valehtelette meillä, sitä enemmän te jäätte kiinni. Koko ajan. Ihan sama, mitä te valehtelette. Olisi kuin nerokas se valho onkaan nyt salaliitto, teoreetiko tai äh, syntiä mitataan verestä. Hei muuten nyt on rahan paikka, mä sanon tän teille vapavelekset, pistäkää sinne nyt sitten tota joku juttu tonne iltalehteen, koska toi on selvä valhe tossa. Ja no onhan siinä, on, toi salitoteoreetikkokin on aika tommonen niin kuin loukkaava termi. Ää, mä käyn, käyn, otan itse sen kyllä ihan mitallinen, varmaan tekin iltate nykyään sen. Ja varsinkin tässä yhteydessä, kun se on niin ristiriitainen, että väitän salitoteoreetikoksi, mutta sitten kuitenkin armeijalla on tutkinta päällä, niin Eikö se tarkoita, että se tieto on ollut aika niin kuin paikkansa pitävää? Olette hyvää työtä tehnyt. Ja annan, niin kuin, teillä on nyt te henkiset mitalit kaikilla kaulassa tästä hommasta. Ja hienoa, että saatiin, me, tai saitte tästä julkisuutta. Ja tota, totuuden nyt saa tästä propseja. Jos ette tiedä, mikä homma, nimi, mikä tätä niin kuin valehtelevaa mediaa ja poliitikkoja pelottaa, niin pistäkää YouTubeen totuuden etsijät. Anne Oikarinen on tehnyt todella, Anne Oikarinen on tehnyt todella hyvää työtä siellä. itse asiassa aikaisemmin mä olin kirjoittanut nimen väärin, mä korjasin tuohon mun facebook juttuun sen, mutta tota, kuitenkin niin, niin on tehnyt todella hyvää työtä juontaa, juontaessa sitä totuuden on itsekin ollut siellä vierana. Ja siellä on todella hyvin vierata ollut ja nimenomaan totuuden etsijöitä. Me ei lähdetä väittämään mitään, me tiedettäisi kaikesta kaikkea, vaan me puhutaan asioista tutkitaan asioita. Jos jokainen tekisi sen, niin tämä maailma pääsisi ylöspäin. Ja koko ajan ylöspäin, koska porukka herää koko ajan enemmän. Olette tehnyt hyvää työtä, ja vapaveleksille Markolle ja Mikolle, moro moro, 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 moro sinne. ja tota, Pleadi-ystävät. Ja tota, tehneet hyvää työtä, ja tut tut ootte tutkinut tätä tunneliverkosto-hommaa, mikä nyt räjähtää vielä enemmän ihmisten tietoisuuteen, että mä en tiedä, onko tämä nyt enää mitenkään sarassa pidettävää tietoa, Et, jos armeijat nyt pitää sen salassa pidettävänä tietona, niin ei varmaan olisi ilta ilta, iltasanomissa juttua. Ja pitäisikö laittaa ilta iltalehti nyt sitten tästä tutkintaan, tästä salassa pidettävän, pidettävän tiedon levittämisestä. Että niin kun, eihän tämä nyt homma tälleen toimi. Ei tässä ole mitään laitonta. Ja Friite, vapas Friite Oikarinen, let's go. Ja tuolla on linkki, menkää valittaa sinne, koska Totuus on se miakka, millä me, millä me taistellaan. Totuus on se miakka ja totuus on se vahvin miakka. Se on maris.